Vigi ja Köpi showssa tilanne se, että olemme saaneet studioon myös vieraa. No näin on, ja me tuossa alkulähetyksessä, mä en tiedä kuulitko sitä, mutta yritettiin miettiä, että mikä titteli ja termi parhaiten sua kuvaa, että onko se median moniosaaja, median moniottelija. Mä tykkään tosta. Median moniottelija. No niin, sanotaan niin. Se on mun mielestä aika kiva. Eli median moniottelija. Siinä on vähän semmoista, tiedätkö? Veronika Verho. Nyrkkeilykaiho. Kiitos. Niin median kymmenottelija. No moniottelija on hyvä. Koska meidän kuuntelijat on vähintäänkin siis ihan yhtä juntteja kuin me ja samalla tasolla meidän kanssa, niin tänne on tullut varmaan kolme erilaista sukunimeisi viittaavaa puujalkaa, jossa ollaan sanottu verhojen laittamisesta studion ikkunaan ja ennen muuta. Niin mä en siis jotenkin... Mä oon aina sivuuttanut tämän niinku asian, mutta oot sä kuullut elämässä aikana useasti kaikkia verhovitsejä? No kun mä olin just sanoa, että sä voit seuraavaksi lukea ne mulle sieltä. Ja sit jos oikeesti, mä en oo kertaakaan elämäni kuullut sitä. Niin joo, mä ostan jonkun palkinnon siitä. Okei, okay. Joo. Mulla on niinku vaan yleisesti porilaisvitsien kanssa toi sama. Musta tuntuu, että mä oon kyllä ihan kaikki mahdolliset niistä kuullut. Mm-hmm. Mutta mä tajusin vasta nyt, että mä en oo ikinä ajatellut niinku verho. Vaan jotenkin mulle tulee verhosta mieleen tällainen kukka tai mikä se kasvi. Oikeesti? Se on niinku kasvin niinku verho, joku okay. Semmoinen. Okay. Sitten mä tajusin, että niin eihän se ole, siis sehän on ihan eri, ei, aivan eri asia. Termi saatana. Niin, se on siis verho ja verso. Verhohan nimenomaan. On verho. Niin. Verhot. Ja nyt mä tajusin, että mä voin tästä eteenpäin, me ollaan tunnettu siis ties kuinka pitkään, monta 2015. Vuotta. Niin. Mä tajusin, silloin me ollaan nähty... Ekaa kertaa. Me? Niin. Ei, me ollaan kyllä nähty aikaisemmin. Me ollaan nähty aiemmin, sä oot ollut meidän kanssa Levilläkin. Niin onkin. Niin. Joo, siitä ei puhuta. Ei. Mut 2015... Hyvin harvoin Ville pääsee pudottaa tollaseen. Siis tää on niinku ennen, pistäkää oikeesti ruksi seinään, mut jotenkin silleen, että niin pienellä virneellä, että selkeästi ollut niinku hyvä reissu. Oli. Ville pystyy sanoa, että sä oot ollut meidän kanssa tommos Levilläkin. Se oli hyvä reissu. Mutta mun piti sanoa tuosta sukunimestä niin vielä, että mun mielestä niinku paras läppä aina sen, kun mun ystävät koittaa niinku keksiä, että minkä nimisen tyypin kanssa mun pitäisi mennä naimisiin. Mm. Että saataisiin hyvä niinku semmoinen yhdistelmänimi. Mm. Suihku, kukka, pimennys-verho. Joo, Veronika joo. Pimennys, meillä oli eilen täällä, meillä oli eilen kappaverho oli aiheena täällä lähetyksessä. No niin. No mutta sekin voisi olla. Se olisi ehkä Veronika, helpoin. Veronika Kappaverho. Mä veikkaan, että pimennys sukunimistä tyyppiä ei Suomesta löydy, mutta kappa kova. Saattaisi ihan hyvin löytyä. Mä kyllä pidän tuota haasteena, mä ehkä etsin. Tai jos ei Suomesta, niin sitten silleen... jostain Italiasta tai niin, jostain. Niin kun mä olisin tullut, että C-llä vielä kirjoitettuna, niin sitten se olisi yhtäkkiä tosi internationaaleen. Oi. Veronika Kappaverho. Se on vaan lausumisesta kiinni. Niin, nimenomaan. Joo, mutta mä toisin vasta nyt tämän asian, niin nythän mä voin seuraava 10 vuotta siis iloitella tämän asian kanssa, kun niin mä en ennen sitä ymmärtänyt. Mun sukunimen kanssa. Niin, mutta miten sulla menee? Mitä kuuluu? Kauhean hyvin. Mä just muutin kuukausi sitten. Mm. Ootko purkanut kaiken? On, mutta tässä on niinku se ongelma niinku mun päässäni, että kun mulla on edelleen mun ex-puoliso. Hyvä, että se on meidän päässä. Koska mä olin välittömästi, että Ville, meillä on tässä ongelma. Okei, te voitte auttaa mua ratkoa tätä. Niin. Mutta kun muuttaminenhan on aina sellaista, että se on niin lopullista, koska sun pitää niinku pakata kaikki, sun pitää siivota se kämppä. Mutta kun mulla edelleen on se puolet siitä omistuskämpästä, niin se on semmoinen mun pikku varasto. Että mä otin sieltä kaikki kivat jutut sinne uuteen kämpään. Hei, törkke move. Mä aina niinku välillä käyn siellä silleen, ai niin, mulla on se yksi mekko, niin se on siellä mun varastossa, että mä käyn hakemaan sen sieltä. Ja... ei jumalauta. Nyt hei, napanuora on katkaistava kyllä entiseen asuntoon ehdottomasti. Niin, mutta siis hyvin. Mutta meni kuitenkin helposti. Menikö hyvin, mutta meni ihan perseestä. Niin, sehän on ihan perseestä siis. Se oli siis ihan perseestä. Mä asun vielä niinku, tai se mun entinen kämppä on niinku yksi suunta siellä kadulla, ihan siis suoraan Helsingin keskustassa. Mm. Ja sit mä ajattelin, että mä säästän rahaa ja vuokraan pakettiauton. Siis ne on yllättävän halpoja se päivävuokra. No ei se paha hinta. Niin. Joo. Ja sit mä otin niinku isoimman, minkä mä löysin, koska sieltä piti roudata sängyt ja kaikki tämmöset. Mutta ei kuitenkaan kaikkea. Mutta ei kuitenkaan aivan kaikkea. Pari mekkoa voi jättää kuitenkin jälkeen. Löytää takaisin. Nimenomaan. Niin sitten te tiedätte, kuinka pieniä ne porttikongit on. Joo. Siis Helsingin keskustassa. Niin kun mä koitin törkätä sitä 7 metristä pakettiautoa sinne sisään, niin mä joudun aina kiertää sen korttelin uudestaan ja uudestaan ympäri, koska mä en vaan niinku saanut sitä, kunnes siihen tuli yksi mun tuttu, joka oli silleen aivan helvetilleen ja mä oon ollut tuolla firmalla duunissa. Haluatko sä, että mä tyrkkään sen tuonne sisään? Sitten mä olin vaan, anna
palaa. Hän laittoi se. Hän laittoi sen sinne. Myös joo. Välittömästi tommonen niinku seksuaalisävyhteinen keskustelu tulee siitä, että saaks mä runttaa ton tosta porttikongista sisään? Onks se sulla ok? Mä oon ollut töissä tossa firmassa. Myöskin se niinku asia, että mä en tiedä siis mikä ajokortti sulla on, mutta toivottavasti joku on kertonut, että siis yksisuuntaisella kadulla, niin sä saat kyllä pakittaa myös pikkasen silleen, niinku, että jos ei se osu ihan siihen. Hei, hyvä siihen, tietää. Niin, koska mä ajattelin, että jos sä joka kerta olis lähtenyt, ei. Ja sit aina täydellisesti. Jos on takana nyt ei ole ketään, sä voit vähän ottaa taapaa ja sijata uudestaan, mutta tietysti se, että aina uudelleen kun on kortteli. Ei vieläkään. Pak! Mutta sit niinku, musta ei hirveästi ole semmosia aggressiivisia piirtejä, mutta siinä kyllä meinas tapahtuu jotain, kun sit tää upea ihminen, joka törkkäs sen sinne sisään, ei ollut törkkäämässä sitä ulos sieltä porttikongista. Ai semmoista ulos. No, niin. Eikö se ole helpompi? Niin, se oli on... helpompi, mutta niinku milli kerrallaan mun piti niinku sit tää juman kautta mä veivasin sitä rattia. Ja sit joku kehtas vielä, kun mä olin 5 minuuttia tehnyt sitä työtä tämän mun takaa. Ai, et sit mä olin silleen, okei, okay, no niin, nyt mennään. Joku kehtas eilen laittaa viestiä, että tuot tää auto, hae tää auto helvettiin tästä porttikongista. Kaksi asiaa. Ensinnäkin semmoinen niinku varmaan yleisesti ihmisille niin sanomaton ja tällainen kirjoittamaton sääntö on, on kuitenkin se, että jos törkkää sisään, niin törkkää myös ulos. Se on niinku ihan ehdoton juttu. Sitten toinen on myös tämä töhtäämisessä ei ole siis mitään järkeä oikeasti, kun jos sä näet, että mikä se ongelma siinä on. Silloin jos joku on niinku paikallaan, että sä et oikein hiffaa, että mitä tapahtuu. Jos niin. on liikennevalo, sit sä voit antaa sen pienen niinku, että hei, että valovaihto tai muuta. Mutta jos tää, että sä näet, että joku yrittää saada jotain jonnekin, niin sit sillä se on suora tää, niinku, niin, että ymmärräksä, että mä yritän. Niin, niin. Se, että jotenkin se, että kyse ei ole nyt siitä, että mä en ymmärtäis olevani sun edessä. Siitähän siinä on kysymys. Niin. Ja mun on helppo sanoa tää, koska mä töyttään siis aina. Okei, okay. Se olit sinä. Joo, se olin minä. Mä olin silleen, niin kuin, että jumalauta näkee, että hän ei ole törkännyt tota kyllä sisään kertaakaan. Eikä uloskaan, aina töötin tästä välittömästi. Niin, mutta mä ymmärrän, muuttaminen on siis kaikkinen perse. Se on hanurista, se ei ole ikinä kivaa. Mutta muuten kaikki siis kuitenkin kyllä. Very nice. Sä kävit vähän reissussa. Mä kävin reissussa Teneriffa. Tenskulla. Tilanne oli siis se, että mun rakas siskoni täytti 18, eli siis täydellisin ikä ikinä. Itse en haluaisi olla 18 uudestaan, mutta niin kuin hänen elämässään varmasti. Niin kuin, että saa vapautta, pääsee baariin. Mutta edelleen on kuitenkin semmoinen kortti, että se ei vaikuta... tai siis ei tule kiusallinen olo sit niinku pyytää vanhemmilta jeesiä. Se oli hyvä aika. Siis niin, sillä, että no, sä voit halutessa just niin aikuinen kuin sä haluat, mutta sit kukaan ei kato kierrossa. Vähän sillä, että tarvin apua tämän asian kanssa. Niin, koska nyt jo 34, niin, koska 34-vuotiaan, kun sä soitat kotiin, niin se alkaa jo se puhelu silleen, että niinku mun vanhemmat vastaa kuin teinit. Silleen, että niin. Niin, just silleen, että mun ei pitäisi enää. Mutta ootko sä koittanut kysyä rahaa? Tai ootteko sä koittanut teidän vanhemmilta kysyä rahaa vielä? Lähtisikö lainaan parikymppiä? Kyllä varmasti lähtis. Mä en oo kysynyt hetken aikaa. Siinä kohtaa mä kysyin, kun isäni sai sydänkohtauksen 2018. Haluaisi olla rahaa. Niin mä kysyin, kun hän selvisi ja hän heräsi Tampereen sydänsairaalassa. Niin mä olin hänen kauluksen, paljon sulla on rahaa! Mobiilepeillä siirsit. Niin, ja sitten mä sanoin, että vielä ehtii. Vielä ehtii. Näpyttele tuohon. Tai sitten mulla oli semmoinen, että koko paketti miehellä sinne, että jos tähän allekirjoitus ja kuittikus. Niin sä olit siellä ensimmäisenä, kun hän avasi silmät. Niin, mutta joo, en mä kyllä kysynyt. Kyllä mä veikkaan, että sieltä aina jotain niin kuin tuossa. Mä en kehtaa. En mäkään enää. En kehtaa. Mutta te olitte siis Teneriffalla. Se oli kokemus. Ja oliko se ihanaa? Se oli kokemus. Mun siskolla oli siis kaksi... Outo tapa sanoa, että ei ollut. Se oli ihan ok. Mä sanoin mun siskolle, että hän saa päättää niin kuin siis koko maapallolta ihan minkä paikan tahansa hän haluaa, että me voidaan mennä sinne. Mä oon luvannut noille molemmille, että kun näytät tää 18, niin ihan mihin vaan. Ja sitten hän oli kiva iso sisko oikeasti. Niin. No kiitos. Mutta sitten hän sanoi, että hän on 2 toivomusta. Siellä on lämmin ja alkoholi on K18. Sitten mä olin silleen, okei. Okay. Ei K16. Ei K16, niin, että pitää olla K18. Niin, niin. Niin sitten vaihtoehdot niin kuin tähän aikavuodesta on aika huonot, ellei niin kuin lähestyt jonnekin tuonne Aasiaan. Niin. Niin sitten se Teneriffa niin kuin valikoitu siitä. Joo, sitten siinä Aasiaa kuitenkin lentää yllättämään. Kauan tietysti. Niin. Mutta
Kyllä Tenskullekin lentää. No lentää sinne 6 tuntia ainakin. Eikö se tuntuu siltä, että sinne lentäisi paljon vähemmän? No siis niin, mä jotenkin ajattelin, mutta sitten kun mä olin istumassa siihen koneeseen ja sitten hän niin kuin kapteeni sieltä sanoi, että no niin 6,5 tuntia. Sitten mä olisin, että häh? Siis anteeksi, 3 tuntia olisi mulle maksimi. Totta, söittekö lyttypottuja? Ei syöty lyttypottuja. Mitä? Mitä? No eikö se sitten on niinku paikallinen herkku? Ai pataattas praavas vai? Mä ajattelin, että lyttypottu kuulostaa niinku herkulta jossain Raahessa esimerkiksi, mutta niin. Ei silleen niinku Teneriffalla. Ei. Siis mitä? Siis lyttyperunat. Onko se nyt mitä niin, mitä sä teit niiden... just vähän aika sitten jossain... Ei. Ihan Pirjo Heikkilä. Lyttyperunoita ja tämmöisillä mojokastikkeilla. Toi kuulostaa siltä. Toi kuulostaa semmoiset annokset, minkä sä voit tilata, että se jossain pizzeriassa, missä on niinku äijäpizza. Ja sit siellä on lyttypetot. Mojokastikkeet. Siis, no niitä jotkut kutsuu lyttypotuiksi, mutta jotkut kutsuu myös ryppypotuiksi. No se on vielä kauheampi nimi. Joo, mutta ette siis syönyt? En. Mä taattas praavasin, että se kivat juustot leikkeleet punavinilasi siihen, niin se oli mun menu. Lyttypotuja, siis niitä syödään, siellä on semmoisia mojo-kastikkeita, niin semmoista vihreitä. Mojo. Mojo. Semmoista vihreitä ja sitten on semmoista ainakin semmoista oranssia. Oranssi on vähän tulisempi. Okei. Niitä niiden pottuja, seuraavalla kerralla sitten kuule. Se ei ole ihan... tulossa tästä puheesta perustellen, niin ei ole ei tulossa toista Teneriffan matkaa. Siis sanotaanko näin, että siellä oli kaunis luonto. Me ajettiin teidelle. Mm, niin kuin, teidän tiedän. Joo, kyllä, teidän tiedän. Ja sit mun isoisä oli vielä sanonut mulle, että muista, että siellä voisi ottaa sit lunta. Sit mä olin silleen, hei. Me ollaan menossa Teneriffalla. Ei se mitään lunta saada. Sitten mä niin, mutta siellä ylhäällä. Ja sitten me lähdetään ajaa sinne 2 tuntia. Semmoista niin kuin ajetaan 15 kilsaa tunnissa, koska siellä tulee niin paljon sitä räntää. Mutta siis oli vörtti, otin yhden Instagram-kuva ja sitten 2 tuntia alas. No niin, ihan mieletön kokemus. On se. Mä haluan vielä näihin ryppypottuihin sanoa. Mä haluan vielä näihin ryppypottuihin sanoa. Mitä sä nyt vielä? No mä nyt sanon näin, kun täällä lukee yhdessä uutisessa, että... Jos olet menossa Teneriffalle, niin et voi olla törmäämättä ryppyperunoihin. Ei voi kyllä lukea. Mä voin sanoa, että jos Tenskulle menee, niin ainoa ryppyperuna, mihin törmää, on ne mummot siellä altaalla. Se on, niinku, se on ihan varmaa. Mä voisin, niin. jos meet saksalaisten kanssa sinne jonnekin höyrysaunan puolelle, niin kuin itse meni Fuerteventuralla, niin semmoista ryppypottua en ole nähnyt aikaisemmin, mitä siellä tarjolla. Tulee. On tarjolla. Sun pitää mennä uudelleen sinne. Okei, no menet mä voin syömään ryppypottuja mojokastikkeella. Mistään muualta saa niitä? Ei. Okei, se on se Teneriffa. Niin. No, ne Vikin lyttypotut on siis papas arukadas okon mojo. Niin. Moho. Niin, ryppyperunat mojokastikkeella. Toista toi. Papas arukadas kon moho. Okei, no niin. Tuon mä tilaan ensi kerran, kun mä menen sinne. Hyvä. Mä olen valmis. Joo, mutta Tensku ei siis viehättänyt kaiken kaikkiaan. No ei se oikeastaan. Ja sitten mulla tuli tästä mieleen... Mä siis latasin Tinderin. Joo. Ja sit mä latasin sen takia siellä, kun me ei löydetty siis baaria mistään. Ja mä olin silleen, että tämähän on yksi keino. Tää ei mene missään läpi. Tää on siis ensinnäkin, G-O-O-G-L-E. Ja toinen juttu on myös se, että kun tää on tämän lähetyksen jälkeen 7, niin sä voit syyttää itseäsi tästä. Me ei tuotu mitään fucking Tinder-keskustelua. Me ei yritetty kaivaa mitään. Ja sit ihanaa, silleen, niin kun mä sanoin, että me ollaan tunnettu vuosia ja nähty erinäisissä yhteyksissä ja vietetty iltoja yhdessä ja kaikkein. Niin. Sä silti yrität niinku tollaista niinku sniikkiä sivulausissa. Mä laittasin Tinder. Koska me ei löydetty baaria sieltä mistään. Get the fuck out of here! Okei, no kyllä mä halusin nähdä myös, mikä meininki. Mikä meininki leishon on mua 2020. Ikinä kuullut, että joku käyttäisi hakukoneen, Tinderia hakukoneena. Mä voin sanoa, että aika hiljastaa sulla Tinderissä, jos meininki leishon on se, mitä sä haet sieltä. Mä haluan nähdä, kun sun ensimmäinen supermatch tulee ja sä oot siellä silleen, hei, mikä meininki leishon? Mut siis kun se on muuttunut niin paljon. Siis mikä, Teneriffa vai Tinder? Tinder. Se on muuttunut siis, että kun siellä voi niinku Tinder kysyä sulta semmosia kysymyksiä, niinku, että sun ei periaatteessa tarvii, niinku, siellä oli ennen semmonen bio. Sä kerroit siihen bion. Meistä kumpikaan ei siis ollut siellä, niin mä huomaan, niin. Kun teillä on aivan tyhjä katse. Niin siis siinä oli ennen semmonen bio niinku Instagramissa. Joo. Voit kertoa siihen silleen vaikka pituuden ja sydäntäni lähellä on autourheilu. Tää me tiedetään, koska itse asiassa meidän molempien, mullahan oli pitkään tämmönen Suomen kopioiduin ja pöllityin profiiliteksti, minkä mä oon siis itse... Bioteksti. Mä siis, mulla oli pitkään Yleäkselle tulon jälkeen
Villellä oli semmoinen radiojuontaja esittely, siis Yleäksi sivuilla, missä luki, että Villellä, että 3 R:ää. 3 R:llä alkavaa asiaa, mitä rakastan. Radio, ruoka ja rurheilu. Niin. Ja sitten mulla oli semmoinen siinä juontajaparina vieressä Köpi Kallio, niin mulla oli sitten, että yö, dingo ja mamba. Siinä 3 asiaa, jotka eivät liity minuun mitenkään. Ja sitten tämä teksti on jostain syystä siis niin kuin nuoret miehet on sitä laittanut omiin. Ja sit mulla, joo, ja vuosien aikana jengi on ilmiantanut niitä kaikkea, että Köpi, sun profiiliteksti on taas täällä käytössä. Ja se on niinku se semmonen, että mä en tiedä kuulostaako se joltain kiertovitsiltä tai jotain, mutta se ei siis oo. Se on alkulajan Yle X:n nettisivuja varten tehty juttu. Mutta toi on kyllä nerokas, koska siis siellä oikeesti niinku, tol voi erottua aika hyvin sieltä, koska siellä on semmoista niinku liibalaabaa. Meinaat niin sä, että sä et erotu siellä, kun siihen tulee vastaan Veronika Verho? Mitä vittua? Se, mä veikkaan kukaan, jos sillä niinku, oh, mitähän se biotekstissä lukee? Mitä? Median ruoka, moni, radio ja ryppyperunat. En varmasti. Median moniottelija. No toi olisi mulle ainakin. Mä sanoin, että ei siellä tarvitse tulla, kun noi tatskat ja lärviä, niin jengi on sillä ja kumpaan suuntaan. Like. Niin, joo. Kumpaan suuntaan se miten se nyt sitten nykyään, minkälainen se nykyään on? Mitä sä voit jutella sen Tinderin kanssa? No ei, kun siellä on niinku Tinder on tehnyt semmosia omia kysymyksiä sulle. Niin kuin, että mihin sä sit vastaat. Ja ne on semmosia niinku monivalintakysymyksiä jotkut. Siellä on, no klassinen on tietysti horoskooppi. Mistä pidät? Mutta sitten on tämmöisiä erilaisia, että kuinka usein juot vaikka? Ja sitten siihen on niinku erilaisia vaihtoehtoja, että vain juhlan tullen, en laisinkaan, olen niinku sober curious. Sinä voi laittaa niinku tämmöisiä, kuinka usein sä tupakoit, kuinka usein sä käyt salilla. Se on mulle niinku, kyllä mä aina kysyn. Siis miksi noita kysytään? Mä näen, että tässä on ongelma. Tuo liittyy varmaan johonkin algoritmiin, että se sitten jotenkin niinku tekee ja etsii sulle jotain sen tyyppisiä ihmisiä, jotka on klikannut niitä samoja asioita. Se voi olla. Totuushan tuossa on niinku 2 ongelmaa. Ensinnäkin se, että mä oon tosi pettynyt, kun algoritmi on niinku puhtaasti tieteellinen asia, niin siellä kysytään jotain fucking horoskooppimerkkiä, mikä ei liity mihinkään. Ja sitten toinen juttu on myöskin niinku se, että tossahan valehtelee. Se on ensimmäinen paikka, kun sä valehtelet. No, kun sepä jos multa kysyttäis noita asioita sillä että hei, miten tykkäät juoda? Mä sillä että sober curious. Niin kun, en ole. 12 mun kerran joka viikonloppu heittämällä. Niin sit siinä kävis niin, että sä lopulta saisit niitä tyyppejä, joita sä oot niin kuin sen pohjalta, mitä sä oot vastannut. Ja ne on ihan vääränlaisia. Niin. Aivan. Koska muut on vastannut sitten taas rehellisesti. Voiko sinne vaan sippaan kaikki kysymykset Ratainen Eukko Porin läheltä? Ja sit niinku... No mutta toi voisi olla kyllä itse asiassa. Sä voit laittaa niinku semmoisen toiveen Tinderille, että niinku toi voisi olla yksi kysymystä. Kysymyksistä esimerkiksi. Siis mun mielestä sä voisit hyvin laittaa. Eli sit se tulee jollekin toiselle se kysymys. Mitkä rataisista joukoista Porin lähellä? Miten tää nyt liittyy siihen, että sä etit baaria? Joo, niin. No niin. Kiitos. Mennään tähän asiaan. Eli siis mä en ollut Tinderissä vaivannut ketään oikealle, koska se oli vaan mulle semmoinen peli. Mä nauratin itseäni bioteksteillä ja kaikella sillä. Mut sitten... Mä näin mun siskoni suuren tuskan. Mä tiedän, että ette usko sanankaan tällä hetkellä, mitä mä selitän, mutta mä näin sen tuskan, kun me ei löydetty sitä yökerhoa sieltä. Sitten mä sanoin, että mulla on yksi idea. Että nyt me avataan tää Tinder ja ruvetaan vaan swaippaa oikealle niitä niinku, siis paikallisia tyyppejä, jotka asuu siellä. Koska sieltähän me saadaan niinku parhaimmat tipsit ja tricksit, että mitä kannattaa tehdä. No sit mä copy-pastasin vaan semmoista yhtä niinku tekstiä niille kaikille silleen, että hei, että mikä olisi niinku paras paikka täällä. Että jos haluaisi vähän niinku tanssia ja sit ottaa muutaman drinkson. Sit sä oot silleen, että jonkun tyypin mielestä paras mesta on hänen kyrpänsä, joka tuli just täällä kuvaviesti. Älä vie tätä multa, koska se ongelma... Koktail sateenvarjo kiinni siinä. Teipattuna Jesarilla, kyllä. Täällä on pieni Gran Canaria teepaita vielä laitettu siihen. Pari ryppyperunaa siinä alla. Moi jokastikin vieressä, niin... Mutta siis ainoa vastaus, siksi mä oon niinku luovuttanut tän koko appin suhteen niinku ihan kaikilta osa-alueilta, oli se, että mun luona. Ai, siis niin, eikö se tylsä, kun kävelisi oveen päin. Mutta siis kuinka huono, että olette googlettaa? Ei, siis, no kun me googletettiin ja me käytiin siellä yhdessä baarissa ja se oli aivan typötyhjä. Niin sit mä olin silleen, että hei, nyt peli on täysin menetetty. Okei. Okay. Nyt se Tinder koura. Mutta ei se ei toimi nykypäivänä. Ainakin jos sä haluat tietää jotain baareista, niin sä saat vaan kutsua ja Joo, mutta toihan se niinku on, että me ainakaan ite ihan hirveästi pystyisi jotenkin
luottamaan siihen, että niinku Tinder on missään mielessä niinku mitään muuta kuin sitä, että siellä jollain tavalla pariudutaan. Siellä on se niinku niin. Vilpittömiä kysymyksiä ei ole. Niin. Vaikka no, se keskustelu näin. Olisi pitkäkin silleen, hei voitko antaa kryptovinkkejä, niin se menisi niinku jonkin aikaa ok. Sitä, että haluatko nähdä mun osakesalkuja? Taas saat, oh my days. Tämä kuulostaa sitten, että teillä olisi hirveästi kokemusta siitä, koska nimenomaan tota se varmaan oikeasti onkin. Ei meillä ole mitään kokemusta. TV-täkin sä oot tehnyt vaikka missä muotoa, mutta nyt uusimpana niin Koko Suomi leipoo turpaan. Uusi juontajaohjelma. Onko siistiä? On ihan sikasiistiä. Eikö sä tykkää kokkailusta leipomisesta? Sä teet kaikennäköisiä hauskoja ja reseptivideoita, internetiin ja kaikkea muutakin. Joo, siis mä tykkään enemmän ehkä laittaa ruokaa kuin leipoa, koska mä oon semmoinen ihminen, että vaikka musta on ehkä semmoinen pieni ripaus perfektionismia, mut silti, että jos mulla on niinku joku aita, mikä on semimatala ja sen alta vielä pääsee, niin mä teen sen. Kun leipomisessa ei oikein käy, kun se on vähän niinku sitä niin, kemiaa. Että niin. Sit sun pitää niinku vähän tietää, että mitä sä oikeasti niin, teet. Siinä on se ihan hirveästi voi soveltaa. Niin, no niin. Sepä just. Kun sä jäät jonkun yhden leivinjauheen pois, niin sit siitä ei vaan tuu sitä, mitä vaikka niinku tekstuurillisesti siitä ei vaan tuu sitä, mitä se piti olla. Niin, juuri joo. Näin. Niin ehkä enemmän, mut sitten taas, että mä oon siis niinku pienestä saakka. Mä oon siis puolet niin kuin nuoruudestani ollut siis aina meidän mummilassa ja meidän mummi on semmoinen pullantuoksuinen mummi, tiettäkö. Niin sit me ollaan aina leivottu senkaan, niin musta tuntuu, että se on tullut siitä. Tai musta se on ollut aina kivaa ja se on musta ihana ajatus silleen, että kun sulla olisi kidi, sit sä teet jotain safkaa siinä. No sä voit ehkä sanoa, että se on hirveät säätöä, että sit kun sä lapsen ottaa siihen viereen ja laittaa sitä ruokaa. Mutta se on sille lapselle niin kuin silleen varmasti kiva muisto, että se on aina otettu siihen messiin. Niin, mutta siis... Ville tekee heille monta huonoa muistoa myös sitä vasten, että periaatteessa se yksi hyvä muisto nyt ei paina siinä ihan hirveästi. Niin mä kuulin tästä rahapeli, ongelmasta, mikä hänellä on. Se on esimerkiksi ihana muisto muistella 30-vuotiaana terapiassa, miten pelasi perheen omakotitalon 2-vuotiaana. Se on ihan lepposa. Niin se on ihan lepposa. Mä mustalle kaikki. Sulla on tilillä enemmän rahaa kuin isille. Hätäkää mä kassulla. Mutta se on oikeasti kiva juttu. Siis mä ootan sitä tosi paljon. Mä 3 vuotta sitten, niin kuin sanoin, eli manifestoin. Laitoin ilmoille sen. Mun mielestä olisi ihan sairaan siistiä juontaa sitä. Jos Anne Kukkohovi lopettaisi. Niin, jos Anne pystyy luopumaan, hän on mun mielestä ihanasti sanonut, että upeasta kesäduunistaan, niin sitten olisi tosi kiva mennä siihen. Niin. Koska se on oikeasti, on niin kuin harvoin ohjelmia, tiettäkö, mihin voi osallistua niin kuin, no melkein niin kuin 0-100, ikäisiä ihmisiä. Niin semmoisia on aika harvoin. Niin toi on semmoinen ohjelma. Ja toihan on siis se 10. kausi, mikä nyt kuvataan. Oh. Eli juhlakausi vielä. Ihan varmasti tosi siistiä päästä tota. Saksina, mä en siis muista ihan tarkkaan. Maisteleeks Anne? Saksina, saat sä maistella niitä herkkuja? Siis mä oon ihan varma. Vai enemmän, joka kyselee sitten tuomareilta, että no miltä maistuu? No mä, oikeesti mun duuni on varmaan se, niin kun kysellä niitä tuomareilta. Mutta sit sä maistelet myös. Mutta mä ehkä haluaisin myös vähän maistella. Yeah. Mä oon varma, että ehkä Annekin on tietysti jossain siellä verhon takana. Sitten niinku maistellut niitä, koska ne on niin upeita. Niin. Se olisi ihan kauheat, jos ei niitä pääsisi maistamaan. Ja ootko sä ikinä ollut ennen tälleen niinku jonkun ruoka-TV-ohjelman tyylin kuvauksissa tai niinku päässyt näkemään, koska kaikki se, mitä niinku kulissien takana tapahtuu, vaikka joku Masterchef. Kyllä. Niin se, että sulla on, siellä on kilpailijalla ruoka valmis, niin siitähän menee vaikka kuinka kauan, että se on esimerkiksi tuomarin nenä edessä maistettavana. Tiedätkö sä, miten se tää tapahtuu? Tehdään kaksi annosta ja ensimmäistä maistetaan heti ja näin. Näin mä oon kuullut. Näin mä oon kuullut myös. Joo, joka tapauksessa siis, se on kylmä annos, mitä maistellaan kameroiden edessä. Jep. Kyllähän he totta kai he maistaa heti. Joo, niitä, mutta jotenkin se kaikki, mitä siinä niinkö... Sitten he kirjoittaa muistiinpanot itselleen ylös tällaista. Lukee lapulta sitten. Mutta mä oon ollut siinä, mikä sen ohjelman nimi oli, mihin piti tuoda niitä raaka-aineita. Sitten oli 2 joukkoa, jotka kisasivat. Kokisota. Niin olikin. Mä oon ollut siinä. Ja siis se on oikeasti tosi nostalginen ohjelma mulle, koska se tuli myös silloin, kun mä olin skidi. Niin kun mä pääsin siihen mukaan, niin se oli... Joo, sen kun kerran näkee, kun Andy McCoy tulee sieltä jääkaapissa sisään siihen studioon, niin sitä ei helposti unohda. Ei en itsekään. Siinä vaan alkaa laskea minuutteja, koska pumtsipum alkaa. Mutta joo, samat lapsuusmuistot on kyllä. Mä siis ite on miettinyt, että noi on niinku hienoja sellaisia. Mä en ite oo siis kauhean
innokas osallistua mihinkään reality-ohjelmiin ja en ole oikein niihin mennytkään ja profiloidu ehkä enemmän tuonne niin komiikka- ja viihdepuolelle. Mutta mä oon monesti sanonut sitä, että sit kun löytyy joltain kanavalta niin semmoinen rohkeus, että me teemme nyt koko Suomi leipoo ohjelman, jossa niin kuin Veronika Verho vetää sitä niin kuin asiallista straight guy juon tää roolia, mutta Köpi Kallio tulee silleen karun todellisuudella niin kuin kertomaan. Se olisi upeeta. No, esimerkiksi niin kuin mä rakastan siis, se ei ole mikään salaisuus, mä rakastan niin kuin Huvila ja Huussi-ohjelmaa esimerkiksi. Ja se on sellainen ohjelma, mitä mä niin kuin en pystyisi millään tavalla siis juontaa, enkä haluaisikaan juontaa, koska mä menen täysin, siis musta ei hyötyä sillä ohjelmalla ja sitten ohjelmasta hyötyä mulle. Mutta tavallaan jokaista meitä vähän kutittaisi se ajatus, että siinä tulee yksi porilainen, joka on silleen, kommentoi niitä asioita vähän silleen, että musta on ihan vitun ruma. Silleen, että ei noin, että toi on kiva, mutta Mikko, miksi sä teet tällaisen? Ja sitten Mikko joutuisi vielä puolessa välissä, vaihtelee niitä. Niin, että sä tuut niinku sen koko prosessin aikana aina silleen, niin, että on niinku tämmönen köpishow, että sit sä aina tuut sinne niin ja no niin, niin joskus, vähän joskus, surullinen musa. Niin kuin joskus me niinku nähdään semmosia, että siis mä rakastan sitä ohjelmaa ja äiti varsinkin siis ehkä jopa vähän psykoottisesti palvoo sitä Mikon toimintaa niinku siinä. Ja hän on aina sanonut, että sit jonain päivänä, jos tänne meidän mökille tulee joku, niin se on sit Mikko, ei kukaan muu. Ja niinku näin. Ja ilmoitan teet sinne. Mä oon antanut hänelle takaportin siihen, että jos joskus niinku mä sanoin, että nyt on piu. Juha on lyhkänen, että tällä hetkellä ei pysty mitään remppoja tekemään, mutta jos jossain vaiheessa vähän saa puskuria, niin sitten. Mutta se olisi ihanaa, niin kun esimerkiksi musta olisi siistiä olla sun vierellä siinä, kun sä katselet niitä leivoksia, että tää on nyt Arja, tää on aivan uskomaton korvapuusti, niin, minkä sä oot tehnyt. Niin, koska mä oon kyllä tolleen. Mä oon niin fiiliksissä niiden ihmisten puolesta. Ja mä tiedän myös sen, että yksi niin kuin mun isoin haaste, mikä mulla tulee ole siinä niin kuin ohjelmassa olemisessa, on se, että mä saan auttaa. Niin. Kun mä niinku koko ajan en saa auttaa. Ja sitten mä varmasti koko ajan haluaisin mennä siihen, kun niinku just se, että no MasterChef on hyvä esimerkki, koska siinä näkee tosi selkeästi sen paniikin, mikä niillä on. Ja sitten kun se on oikeasti vaan se tunti, mitä niillä on niinku siinä niinku aikaa sit leipoa joku silleen juttu, mitä ne ei olisi koskaan kuullut. Mutta eikö se saa siis siitä myös putoaa ihmisiä pois? Kyllä. Kyllä. Sekin on sulle vaikea paikka, mä niin tiedän. Niin mä menen sinne. Ei sun tarvii lähteä. Marjo, tuomaristo on nyt puhunut ja... Sun on aika kavata jauhot ja lähteä kotiin. Mä en muuten tiedä, mitä siinä sanotaan. Auf Wiedersehen. Ei varmaan. Jostain syystä. Ollaan päätetty. Mitä sanotaan espanjaksi maan? No, ciao. Ciao. Arrivederci. Se on vaan keksitty joku ulkomaalainen. Pitäisikö niinku yhdistää noin kaikki, mitä noita ohjelmia? Pakkaa veitsi siellä lähde ja sitten soihtu sammuu. Ja sit kyllä, saat potkut. Saat potkut. Ja niinku, kaikkea muuta. Et ole enää muodin huipulla. Auf Wiedersehen. Leivo itses helvettiä niin, täältä. Niin. Saat pudut. I'm out. Joo, pitäisi tehdä ohjelma, missä voisi yhdistää noin kaikki. No, se on ajan kysymys, koska se tapahtuu tällä hetkellä. Katsoo suomalaista mediakenttää, niin se on lähempänä kuin luulaakaan. No niin. Koska kaikesta säästetään ja jotain pitää kuitenkin kansalle tuottaa, niin mä veikkaan, että sellainen kaikkien ohjelmien hybridi on vielä tulossa niin jossain vaiheessa. Muuten työrintamalla sulla alkoi uusi podcasti. Joo. meidän kollega Kogin kanssa. Kyllä. Teillä alkoi Everybody. Everybody, yes. Everybody. Niminen podi, missä te ruoditte muita podeja. Kyllä. Yes. Te ette ole vielä päässyt siihen. Onko teillä mahdollisuus päästä? Mä sanoin, että onko se vaan niinku, ruoditteko te vaan niinku saman palvelun podeja? No ei. Kyllä me ruoditaan ihan kaikkiin. Mä ajattelin, että niinku nuoleskeleks sä? Joo, kyllä mä voin. Mä sanon tähän kyllä. Mä voin ottaa teidän podit. Ei, mutta siis se on hauska. Se ongelmasta tulee olemaan se, että toisin kuin niissä kaikissa muissa podeissa, mitä te arvostelette, joo, niin te ette ole valmistautunut siihen, että jos te arvostelette meitä jotenkin väärin tai puhutte meistä väärin, niin se on, takana. Siis se on ensimmäinen valtakunnallinen body beefi. Ja mä voin sanoa, aivan, että se on niinku sen jälkeen smieletöntä svau. Ja siis... mä voin sanoa, että siinä kilpailussa ei jää kukaan henkiin. Eikä me käydään mulkuttaa ne Koki oman studion mikit tuolla ylhäällä. Mutta miten toi niinku toimis? Silmätulehduksen kanssa sun kuvaan.
Mutta miten toi toimisi, koska siis me tiedetään, miten niinku räppibiifit vaikka toimii. Ja ne lataa YouTubeen tai Spotifyhin jonkun biisin, missä ne niinku no, dumaa toisiaan. Niin tavallaan... Oltaisiko me silleen niinku tässä näin vierekkäin? No, niinku... Meillä on siis jo aina semmoista niinku omassa ohjelmassa sitten aina jotain renttiä niinku siihen suuntaan. Niin, mutta siis ei me olla kokeiltu tätä vaan kuin Ylen sisällä, mikä on tosi fiksua, että me ollaan silleen puoli seiskaa ja Arto Nyberiä esimerkiksi. Niinku... Jo dumattu. Yritetty jo, vähän haastella. Mutta sitten siinä on ongelma se, että kun ne ei kuuntele tätä ohjelmaa, niin ne ei myöskään kuule sitä. Ja niitä ei sä linkkaat selkeästi... sitä kuitenkin. Joo, siis joo ja me kuuntelijat ja kaikki, mutta kun ei Artsia kiinnosta. Niin. Eikä Mikko eikä Ella. Jotenkin jännä. Se on jännä juttu. Me ei olla selkeästi heille merkityksellinen uhka. Mutta meissä voisi olla jotain, tiedätkö sellaista. Niissä voisi kyllä olla. Ei, mutta onko teillä oikeasti sellainen, että puhutteko te niistä podeista enemmänkin kimmokkeena, että saatte sitten jotain aiheita teidän niinku keskusteluihin, vai onko se semmoista niinku arvostelevaa vai mikä tässä on niinku juoni? No kyllä mä sanoisin nyt. Me ollaan nauhoitettu, olisiko 5-6 jaksoa, joo, niin tämä ensimmäinen vaihtoehto, että se antaa semmoista kimmoketta. Eli jos puhutaan podi, missä puhutaan possuista, niin sitten voitte puhua possuista. Possuista, jotka liittyy meidän omaan elämään. Kuuluuko sinä aina pätkä sitä alkuperäistä podia? Kuuluu. Okei, tämä on nerokasta, ei tarvitse kauheasti tehdä töitä, kun puolet jaksosta niin laittaa sen. Niin. Se on aika kiva. Ja sitten myöskin mun mielestä niin kuin hauska idea on se, että mehän voitaisiin etukäteen kuunnella niitä. Me voitaisiin etukäteen miettiä, että niin, että te kuuntelette ne siinä. Ihan ensimmäistä kertaa. Niin, tulee niin kuin aitoa reaktio, tiedäks te. Okei. No hei, me ei tiedetä siitä mitään. Meidän ohjelma on ollut käsikirjoitettu viime 10 vuotta. Niin. Kuten huomaat. Se näkyy. Ja kuuluu. Ja siitä meitä on just kehuttu. Siitä esimerkiksi Ylen kaikissa noissa esimiespalaverissa, niin aina sanoo, että voiko kaikki tekisi niin suunnitellusti ja käsikirjoitusti kuin Ville ja Juuso. Niin, siis mäkin olen niin kuin ihan vaan kuulijoille tiedoksi, että mäkin olen saanut niin kuin viikko ennen kuin mä tulin tänne näin. Sulla on joo. Kysymykset laitettu. Mulla on kysymykset laitettu ja myös, että mitä pari. Mä vastaan myös niihin. Joo. Eli se, että sä oikeasti tiedät, mitä ryppyperunat on, mutta me oltiin vaan sovittu, että sä sanoit, tästä tuli tämmöinen hauska juttu. Tässä et saa tietää sitä. Niin. Heitellään hauskoja nimiä. Siis Tinder-keskustelua. Kiveksi. Tinder-keskustelu. Niin, mutta joo, se oli ihan kiva plari lukea sitä sitten. Joo. Joo, mutta siis se oli hauska. Siis se meidän niinku podi kulki ensin. Oletteko te kokin kanssa tehnyt ennen mitään yhdessä? No kun ei me oltu mun mielestä tehty. Mä oon siis joskus ollut kokin kyydissä silloin, kun yläkioskilla oli se... Niin, hänellä oli se autojuttu. Niin siinä mä oon ollut joskus kokin kanssa. Mutta sitä ennen me ei oltu aikaisemmin tehty. Mutta sehän, niin, se kulki siis se podi työnimikkeellä sohvaperunat. Joo. Niin, tai siis korvaperunat. Sehän on niinku audiomaailman sohvaperunat. Eli korvaperunat, niin. Kind of. Mikä? Korvaperunat. Mä kuulen, että karvaperunat. Taas palattiin Teneriffalle. Mojokastikkeeseen. Mä ajattelin, että se liittyy jotenkin silleen, niin kuin, mä en halua olla rasisti, mutta niin jotenkin kokiin kreikkalaisena. Mutta miten se liittyy vertsuun? Miten se liittyy vertsuun? Ei, kun mä otan kaiken, joo, mitä hän antaa. Karvaperunat. Selkäkarvaperunat. Toivottavasti hänkään oltu... ei kuuntele tätä. Ei, me ollaan nähdytty niin monta kertaa Yleen salilla kokin kanssa ja mä oon aina silleen, niin kuin, että treenaatko tuossa villapaidassa oikeasti oikein painaksen salivaatteen päälle. Nyt tämä biifi alkoi jo, niin, vaikka selkeästi. Te ette meitä vielä edes kuunnellut. Joo, ja mä irtaudun tästä täysin, mä oon kokin puolella 100%. Meillähän on vaan siis aina suuret puheet. Musta tuntuu se, että jos meitä oikeasti joku löysi jollain tavalla. Näin, voikin tässä karkuun. Niin, siis yksi asia niin kuin esimerkiksi se, että kun me... Niin okei, no koki nyt ei niinku edusta varsinaisesti tätä, mutta siis me pelätään muutenkin itseämme nuorempia ihmisiä joka tapauksessa. Mm. Okei, okay, miten tämä näkyy? Kuinka vanha sä nyt oot? 28 mä täytän. Mitä? Niin. Joo! Mieti. Tää? Onko se niinku niinku... Mä olin jotenkin, ajattelin, että sä oot jo 30. Ei. Sä oot ollut niin pitkään, kato, joka paikassa. Niin, kyllä. Sitten meidän levinreissustakin on 10 vuotta. Niin, herra Jumala. Mutta siis on 18. Joka tulee jumakautsi. Mä olin just sanomassa, että nyt poikki, älä tee sitä. Ei. Tässä ohjelmassa et vittu vedä alas tätä laivaa, et upota tolla niinku. Siis niin sä oot eli silloin kun me oltu oltu levillä, ei! Älkää, kaikki muukin laskeista nyt pääs, ei! Älkää! Vai olikohan mulle mun kaveri henkkarit vielä silloin? Olikohan... No ei kai, ei kai. En mä usko.
No, mutta anyway. Miten pelkäät? Niin, siis sä ymmärrät sen sit, kun sä oot yli 30. Viimeistään sitten. Se tulee nyt se, oikeesti. Ei, se tulee siis, ehkä sun siis isko saattaa auttaa tähän, koska hän on niinku 18 ja hän on, sä oot niinku nähnyt sen kasvavan. Sä oot ollut yhden teinin kanssa jotenkin läheisissä väleissä, niin sä jotenkin pystyt sulattaa sen, mutta mä siis... Niin kun, mä oon kertonut muutaman kerran sen esimerkin, että mä olin Espoon Kaitalammella uimassa tyyli viime vai edelliskesänä. Ja mä olin siellä vedessä näin ja olin, että onpa lämmin ja ihana ja onpa ihanaa vettä ja kaikkea. Sitten mä yhtäkkiä kuulen, alkaa sellainen musiikki lähenee. Sitten mä olin, että ei helvetti. Sieltä tulee ne niin nuorisojengi ja heillä on niin sen boombox mukana ja he on menossa viettää jotain iltaa jonnekin sinne samaan. Niin kuin lammen rantaan. Joo. Sitten vaan kävelee sit ohi, niin mä sukelsin. Mä en pysty. Siis jos ne spottaa mut sieltä vedestä, ja niistä yksikin tuntuu, että hei, toi on se paskavitsi äijä. Niin mä olin, että okei, mä oon puolalaisesti vedessä, nyt mulla ei ole mitään tehtävissä. Et normaalisti siis mä aina jotenkin vedän hupun päähän. Ruohonkorsia. Joo. Niin laitinko siis, se sorsaatun päähän? Joo, kun siis kun tää on nyt ihan oikea läppä, että esimerkiksi sillä kun mä olin Porissa vaikka baarissa, mä kerroinkin tästä, että olin pari viikkoa sitten pitkästä aikaa siellä niin kuin yökerhossa, niin se on, mua ei siis jännitä mikään muu kuin niiden nuorten ihmisten kohtaaminen, että joku voisi olla silleen, että kiva olla täällä näin, kaikki tuntee ja niin poispäin, mutta ei. Kun mä nimenomaan tunnen näitä ja nämä on kauhean nuoria. Sitten joku tulee just silleen, että hei, äijä on paras reality TV-tyyppi, mitä mä tiedän. Ja sitten mä ajattelin, että onko mä ollut reality TV:ssä. Ja sit ne äijät kättelee kauhean ja lujaa. Ja sä ettykäkö joku kättelee koskee sua. Haluatko sä semmoisen niin kuolleen kalakäsin? Ei, mä en ole, että kukaan koskee mua. Muuten, mä en tykkää kätellä. Mä oon kyllä, että heitään nyrkit, kopot. Tiedätkö, ei silleen, että vaihdetaan bakteereita näin. Niin koska sulla on tapana myös nuolla aina sen jälkeen kättä. No mä helposti koskettelen itseäni julkisilla paikoilla, niin sitten siinä käy huonosti. Mutta pointtina niinku se, että ehkä tossa on se, että sulla on niinku sisarus, joka on, sä oot niinku nähnyt sen. Kyllä. Mulla on sellainen, että mä koen verbaalisesti pärjääväni aika hyvin minkälaisessa niinku nokittelussa ja kaikessa. Mutta sitten jos jotain nuorten ihmisten kohtaan, kun tulee sellainen tilanne, niin ne jotenkin niinku, ne on teflonia sen suhteen. Et se on kyllä totta. Ne puhuu jotain semmoista kieltä, mitä mä en puhu. Mm. Ja vaikka mä heittäisin kuinka nokkela jonkun vitsin, niin niiden kavereita se ei kiinnosta. Vaan ne on silleen niinku, että lol, common, L ja sitten ne kaikki se kaverit on niin just. Sit mä just kerron, papa nukkuu. Niin ja sit mä just kerroin paremman jutun ja mä ajattelin, että ei, en mä pääse... niinku mitenkään tämän tilanteen yläpuolelle. Mut mä allekirjoitan ton, koska siis kun mä vertaan niinku itteeni silloin kun mä olin 18 sit versus niinku häneen, niin hänhän on niinku siis 100 kertaa kovempi muija kuin minä. Niinku itse tuntuu aivan jossain tapissa ja ei ota niinku siis keneltäkään paskaa. No niin se on mun mielestä niinku mieletöntä. Ja siis eikä hän niinku siis sille on uniikki tapaus, mutta niinku hänen kaverit on myös niinku kaikki mun mielestä tommosia. Ja sit myös se, että toi Boss bitchei. Jotka vaan grindaa tuolla TikTokissa, Snapissa ja kaikkialla. Ja sitten niin kuin yksi on just se, että mä en välttämättä ymmärrä sitä kieltä, mitä hän puhuu. Niin siitä, tää on niin klise, mutta siitä tulee aina vähän vanha olo. Mä monta kertaa reissuaikana kysyin, mitä tarkoitat? Mitä siis tarkoitatte? se on totta ja sitten myöskin mä en edes niin kuin näe, että se on mitenkään, ei se ole paha asia, koska se on hyvin luonnollista, että niin se vaan käy, vaikka kuinka yrittäisi pysytellä siinä. Ja olihan meilläkin. Oli. Kun siis oli ihku ja daa ja sakeli siinä oli kaikki, mulla mitä mä muistin. Niin, mä sanoin, että siinäpä ne olikin, koska totuus on se, että se on paljon enemmän lainasanojen kautta kehittynyt siis tää nykypäivänä. Niin. Ja sit internet-sanasto ja kaiken pelimaailman ja kaiken kautta se, heillä on paljon enemmän näitä niinku outoja sanoja. Kun mä just sanoin, että se paras esimerkki on se, että et joskus ennen kuin meillä tapahtui jotain siistiä, me sanottiin vaan, että ui juma. Ja sitten he sanoo, että se on leffa. Ja vittu littiä, mitä kaikkea. Tämä on tälleen kohta nelikymppisille. Tämä on mukava kuulla, koska sä oot kuitenkin tämmöinen somenatiivi, oot pyörinyt tuolla internetissä jo niin iäisyyden. Mm-hmm. Niin se, että säkään et tajua niitä sanoja, niin se on kiva kuulla. Joo. Koska siis, mäkään en tajua. TikTokissa, jos avaa, niin kuin jos joku video on mennyt vaikka viraaliksi, ja sä avaat sen kommenttikentän, niin ensimmäiset 30 kommenttia, ei aivan mitään siis käsitystä. Joo, mahdotonta. Miten se niin kuin tarkoittaa? Ei, joo, mä mietin just yksi päivä ihan samaa. Joo. Katoin jonkun, jossa oli joku
1600 kommenttia. Sitten ollaan katsoin, mitä täällä on. Ja sitten mä huomannut sen, että nuorilla ihmisillä, ehkä tämä voi johtua tietysti mun porilaisuudestakin kyllä, että se on iskostettu hyvin aikaisessa vaiheessa, semmoinen tietty niinku sarkasmin lukutaju ja kaikki tällainen. Mutta mä huomaan, että niinku nuoret on paljon kirjaimellisempiä. Että sitten kun joku on jossain siellä kommenteissa heittänyt jonkun sille läpällä, jonkun sarkastisen kommentin, siihen tulee yleensä aina saman tien silleen, että no eihän se silleen sanonut. Niin, ja sit kyllä. Se on totta. Ja sitten joku on silleen, niin että rakas, tämä oli siis, niin, tämä oli vitsi, tämä on niinku sarkasmia, ja musta tuntuu, että se on, että mä en tiedä, johtuuko se tosta jotenkin, että miten hän kuluttaa sitä mediaa tekstimuodossa paljon tai jotain, että heille ei kuule niinku niitä äänenpainoja päässään tai muuta. Se voi muuten olla. En tiedä, mutta sen mä oon huomannut, että tämä on myös ero ainakin omaan nuoruuteen, missä niinku siis kaikki oli jo Messenger-mese-ajoista, niin se oli jo hyvin, kyllä mä osasin lukea, koska mun kaveri kirjoittaa mulle jotain niinku sarkastisesti ja koska ei. Niin ja koska se on tosissaan. No mutta tämä oli hyvä sukellus meiltä, boomereilta. Tuliko niinku parempi mieli nyt? No vähän, mutta en mä tiedä silti, mä oon jo niinku luovuttanut. Musta tuntuu, että mä oon menossa kohti uusi ongelmia. Niin, ne on jo tulossa seuraava. Niin, että jossain kohtaa mä vielä muutama vuosi jaksin välittää tosta asiasta, niin kuin varmaan Vikikin, mutta sitten me ollaan vaan niin kuin tajuttu silleen, että ei itse asiassa, että nyt niin kuin sen sijaan, että olisi koko aika niin kuin näin, että katsoo vähän niin kuin taaksepäin. Mitä te teette siellä? Että haluan vielä osallistua, niin sitten niin joku on ottanut päästäkin ja sillä, että katoppas tonne, jäävuori, nätti. Niin, mikä tuo on? Silleen, no tuo on esimerkiksi silleen vastuullinen aikuisuus ja niin kuin nivustyrä. Ei, mutta en mäkään tuota kohti halua vielä mennä. Sä meet. Ei. Sä just reippaina itsellä 28. Yes. Sä oot todella lähellä sitä. Joo, ja siis mä odotan sitä, että mä oon 30. Mä oon niin aivan fiiliksi siitä, että mä oon kohta 30. Mä oon niin kauan 20. Siinä on hyvä ja huono. Okei. Ville ei voi kuunnella, hän on kohta 40. Ei, mutta se on totta. Me puhuttiin tästäkin, että kuinka hassua sen. Sulla saattaa olla joku sun siskon kanssa vaikka tämmöinen samanlainen juttu, koska tuntuu varmasti uskomattomalta, että nythän on sitten niinku täysi-ikäinen. Niin, kyllä. Niin mä oon siis sanonut, meidän ikuinen läppä on aina se, että kun Ville on mua 5 vuotta vanhempi, niin sitten totta kai kun me tehtiin radioa ja mä oon niinku ollut joku 26-25, kun ollaan aloitettu. Mä olin 30. Niin sit se on ollut aina sitä, että 40 äijä tajuu mitään. Sit me vasta niinku tyyli viime syksynä tajuttiin se silleen, että... Se on totta. Että hyi helvetti. kaksi vuotta. Että 2 vuotta, niin Ville on 40. Se on ollut siis läppää meillä melkein 10 vuotta, niin kuin vaan se, että ei. Papparainen faija. Nyt silleen, että 2 kidia, kohta 40. Mitä me tehdään? Mut mä en ole niin huolissani tosta. Siis okei, mä en ole lukenut miestenlehtiä tai tutkimuksia siitä. Koska niitä on niin paljon, miestenlehtiä, mistä voi just nimenomaan lukea. Ja erilaisia tällaisia tutkimuksia miesten ikäkriiseistä. Mut musta tuntuu, että naisilla taas tosi usein on se, että kun nainen on 40, niin sen elämä on parasta. Sitten mä oon silleen, hetkinen, eli siis mulla on siihen vielä 12 vuotta, että mun elämä on parasta. Kerkästään vaikka mitä. Niin, ja siis niinku, et kuinka helvetin hyvä se elämä voi niinku silloin olla, jos nyt on niinku tosi jees. Niin. Mutta siis mun mielestä me ollaan paljon puhuttu tänäkin keväänä eri meidän vieraiden kanssa just näistä ikäasioista. Ja viime viikolla oli seksikäs suklaa ja Hanad oli tässä, Dosdella oli käymässä haastiksella helpotoksia. Ja heidän kanssaan puhuttiin, kun he on vähän niin kuin samaa ikäluokkaa tässä, no mille ei voi ihan ottaa, mutta tavallaan niinku tavallaan kaikki mä oon päässyt niinku Peltsi Peltolan kanssa, Mikon kanssa silleen semilähelle, niin, kun hän täytti 50. Niin, teillä bondas hyvin. Mä olin siinä keskustelussa vähän outsider. Niin, sä et ihan ymmärtänyt niin kaiken, mitä he puhuu. Mut se, että huojentavaahan on siis se, kun sanoit, että sä odotat sitä, että se on 30. Ja se on ihan hyvä juttu, koska mä huomaan, että kaikista niistä niinku niin kuin en halua sanoa, että niin ei tapahdu, koska niin tapahtuu, että jotain uusia pelkotiloja tulee. Aina. Mutta sitten siinä tulee kyllä myös iso harppaus ainakin itsellä. Kaikkea sellaiseen, niin kuin, että sitä välittää tietyistä asioista tosi paljon vähemmän niin ja kaikkea muuta. Esimerkiksi itsestään, fyysisestä kunnosta ja henkisestä puolesta ja näistä. Mutta niin kuin muuten on tosi kivaa. Ananaslonkero maistuu hyvältä ja kavereita on kiva nähdä. Kyllä.
Mulla on ollut siis vain kerran elämässäni semmoinen ikäkriisi, mitä mun äiti kutsui siis ikäkriisiksi. Joo. Ja se oli silloin, kun mä olin 19-vuotias. Eli tämmöinen teinikriisi. Joo, ja mä olin muuttanut siis, mä muutin yksin Turusta Helsinkiin just kun mä olin täyttänyt 17. Joo. Ja mä muistan ikuisesti, kun mä soitan meidän mutsille silloin 19-vuotiaana. Joo. Että mä olin jo niinku vuoden ehtinyt elää sitä täysikäisyyttä. Joo. Ja mä makasin siinä sängyssä. Ja mä sanoin mun äidille, että mikään ei tunnu enää miltään. Ja mä olin aivan rikki siitä, koska mä en saanut sitä sairasta adrenaliinia, niin kuin, mitä mä olin saanut niin kuin alaikäisenä siitä kaikesta, kun lähdettiin kavereiden kanssa vaikka kaljalle tai ei vastattu ehkä puhelimeen. Että kun asui kotona, että oli vastuussa, niin että niin kuin joku tiesi, että sä oot tullut himaan. Mä asuin yksin ja mä olin täysikäinen, kun ketä ei ole oikein kiinnostunut siitä, että mitä mä tein, niin se oli kauheeta. Tää on ihan oikea kysymys tähän liittyen. Sä oot tosiaan ollut niin pitkään, sä oot niinku ekoja suomalaisia tubettajia, tai se ainakin niinku etujoukoissa ollut silloin, kun se on niinku lähtenyt yleistyä niin, Suomessa. Niin, sä oot Tubecon ja Tubeavart sulle, siellä on tämmönen 10-vuotis All Stars kategoria, missä olet mukana. Joo, aika siistiä. Niin miltä niinku, kaksi kysymystä oikeastaan. Onko sulla ikinä sellainen niin kuin pikkuvanha olo, että sä oot jotenkin joutunut, tietyllä tavalla niin lainausmerkeissä joutunut vähän aikuistua nopeammin kuin sä olisit ehkä halunnut, vai onko se sulle fine? Ja sit niin kuin toinen juttu on just se, että miten kaikki, niin kuin, sullahan on hirveän pitkä valmentautuminen tavallaan siitä, että tai sä voisit sanoa parhaiten, silloin kun sä aloitit, niin oliko nettikommentointi sellaista, mitä se on niin kuin nyt? Siis ei todellakaan ollut sellaista, mitä se on nyt. Mm. Ja siis musta tuntuu, että se niinku tosi pitkään oli jopa semmoista niinku aika helppoa. Että en mä koe, että niinku Instagramissa tai, no mä en ole Twitterissä eli nykyisessä X:ssä enää, koska mä poistin sen, koska se oli niin jotenkin silleen negatiivinen. Mä olin siinä, että mä X:tä skeidaan ollenkaan. Niin sit on aika helppo niinku irtautua tommosesta kaikesta. Mm. Mut just sen jälkeen, kun TikTok tuli, niin se oli niinku semmoinen eläintarha, mitä mä en ollut niinku tämän, mitä mä oon nyt tehnyt tätä 12 vuotta. Joo. Niin mitä mä en ole koskaan aikaisemmin nähnyt, koska siis jotenkin ehkä siinä on se, että siinä on niin helppo tehdä se käyttäjä ja se on niin helppo olla anonyymi. Ja sit niinku jotenkin siellä on niin nuoria ehkä ne tyypit, koska sit taas jossain Jodelissa, niin ne on sit jo vähän vanhempia, vaikka ne onkin ilman kasvoja siellä. Niin siinä on niinku semmoinenkin on. Niin sano sekin. Vaikka sielläkin on paljon skeidaa, mutta niinku on, ne on ehkä just niinku vanhempia tyyppejä, niin niillä on joku haisu kuitenkin jostain. No, mutta koet sä, että sä sit, niinku, onko tämä auttanut siihen, sun ei ole ehkä tarvinnut aikuistua sit niin aikaisin? Koska mulle tulee sellainen fiilis, että sä oot ollut niin pitkään tavallaan niinku professionaalla, sä oot ollut ammattilainen tossa, mitä sä teet, niin, ja sä oot kuitenkin aloittanut aika nuorena, niin onko se niinku näkynyt missään? No en mä tiedä. Musta tuntuu, että toi on semmoinen asia, minkä mä tajun sit vasta joskus. Myöhemmin. Sit kun mä oon ikäinen. 40-vuotiaana naisia. Kaikki piti olla tässä iässä parhaimmillaan naisia. Niin ja mä oon siellä. Hirveetä. Niin. Musta tuntuu, että mä tajun sen ehkä myöhemmin. Tai musta tuntuu, että kaikki, tiettäkö, no jos mietitään jotain jenkkiä isoja artisteja, jos niin kuin Justin Bieberit ja tommoset, jotka on ollut oikeasti niin kuin teinitähtiä tai lapsitähtiä, niin nyt ne on tullut vasta silleen, että hetkinen, mun elämä olikin ihan kauheata ja mä en pystynyt niin kuin elämään missään yksityisyydessä, mutta niin kuin, ei ole mitenkään verrattavissa tähän tilanteeseen, mutta ehkä se on semmoinen asia, minkä tajuu. Mutta sitten musta tuntuu, että mä kuitenkin, vaikka mä oon jakanut itsestäni niin kuin aivan sikana ja aivan liikaa kaikkea ja niin pitkältä ajalta, koska kyllä munkin elämässä on tapahtunut vaikka mitä niin kuin sen 12 vuoden aikana. Mutta jotenkin ei mulla ole ikinä ollut semmoinen olo, että mä olisin jotenkin niin kuin joutunut aikuistua. Tai tiettäkö, että mä oon saanut kuitenkin, ehkä se on se, minkä ikäinen mä oon. Tiettäkö, että mulla ei ole ollut älypuhelinta. Mä oon leikkinyt niillä käpylehmillä niin, ja mä oon asunut niin kuin semilandella. Joo. Niin musta tuntuu, että mä oon saanut kuitenkin elää semmoisen niin kivan lapsuuden ja nuoruuden, niin sitten mä olin jo silleen aika valmis. Niin ja se kyllä hyödyttää paljon, että on elänyt ajan ennen internetin ja internetin kanssa. Että sehän vähän itselläkin on kokee olevansa. Siinä on hyvät ja huonot puolet. Kyllä. Siinä kokee olevansa silleen, että ymmärretään niin kuin molempia maailmaa, mutta se ehkä se huonointa onkin, että varsinkin 90-80-luvulla syntyneet ihmiset, niin on vähän silleen välissä. Että niin, on tietty tajuaa, että tiettyjä asioita, tai mä oon ajatellut niin, että on ymmärrys siitä, että miten asioita pitäisi tehdä nykymallin mukaan, niin kuin puhua tunteista ja hoitaa asioita näin ja näin. On kaikki työkalut olemassa siihen, mutta sitten kun sä oot
kuitenkin sut on kasvattunut ne niinku 50-60-luvun tyypit, niin sä et ihan osaa käyttää niitä. Ja se on se tavallaan se niinku ristiriita siinä, että sä tiedät silleen, että sä osaat mennä sinne kaivolle, mistä saa vettä, mutta sit sä oot ihan silleen, että mitä tällä mä voin juoda ensi viikollakin ja sit niinku lähde pois. Ja sit siihen tulee joku sua nuorempi tyyppi, että hei, mikä ongelma, että tää voi ottaa vaan tämän veden täältä näin. Niin. Ja sit sä oot silleen, ei, en mä. Mä tiedän, että toi on hyvä juttu mulle, mutta mä katson ensi viikolla uudestaan. Mä oon miettinyt, jos niinku sais omia lapsia, niin pystyisikö niille niinku rakentaa silleen, vaikka ekat 6 vuotta, semmoisen niinku illuusiomaailman siitä omasta lapsuudesta. Toi kuulostaa Blacklist-kamalta ja siltä, että mä teen semmoista rikosilmoituksen välittömästi tämän mä jälkeen. Mä sanon, että ei pysty. Ei pysty, ei mitenkään. Niin. Eli ei pysty niinku tekemään sitä, että antaa niinku lankapuhelimen ja on silleen, tämä on siis tosiaan ainoa, mitä meillä on. Tää puhelin perseeseen ja se, missä on se ryhmähal tänne. Niin, ja myöskin se, että jos sä haluat tehdä tonne, miksi sä vaan muuta forssaan. Se on siis mun mielestä niinku silleen, että sä voit myöskin mennä vaan paikkaan, missä aika on pysähtynyt. Siis mä teen itse asiassa ton Kouvola tai Forssa. Joo, se on hyvä. Tuota, ennen kuin lähdetään kaikki tästä meneen, niin mitä keväällä vielä tapahtuu? Oli liikaa kaikki. Siis mulle ei tapahdu mitään. No niin. Siis oikeesti ei. Sä oot meidän eka vieras, joka ei halua promota mitään. Ei. Siis me kuvataan koko Suomi-leipoa keväällä ja se on mun, niin kuin mä odotan sitä tosi paljon. Mutta sit mä oon päättänyt myöskin, että mä pidän pitkän kesäloman, koska viime kesänä mähän olin koko kesä Espanjassa kuvaamassa taas Laava-Elandia. Niin sit mä en oo kokenut Suomen kesää viime vuonna. Niin mä oon olla paljon festareilla ja nähdä teitä siellä. Fucking nice. Joo. 3 asiaa, mikä oli parasta. Sinkku kesä, hei. Vähän, oi jumalauta. Eikö se aika villi? No, mutta se jos sanoo, että hei, tästä tulee kaikki aikoja sinkku kesä, niin se ei pidä ikinä. Ei se, ei. Niin mä en ole sanonut sitä ääneen, koska mitäs, siis mitäs se ei pidä paikkaansa. Mitäs me Ville vaan tehdään silleen, että kun periaatteessa kysyy, että voiko luoda semmoisen 6-vuotias niin kuin illuusion. Mitäs meillä vaan luodaan sun perheelle illuusio, että meillä on nyt kaikki aikoja sinkkukesä. Mitä sä veikät? Annat vähän lankapuhelinta käteen ja sanot, muuhun ei saa varmaan siihen ruisrokkiin yhteyttä. Ja näin. Mennään silleen niin kuin back in the days. Muistatko sä ne hyvät ajat? Muistan. Kun me mentiin kahdestaan tuolla. Liputan Joo. Ai tervetuloa tähän maailmaan mukaan. Siki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.